Tässä mä otan 3 Game of Scootti. Ja häviäjän pitää heittää foampittiin. 2 häviäjää heittää tupla-volti foampittiin. Ne kuvaillaan. Joo, ja game on tuohon reissuun. Game of Scootti on 4 kirjaimesta eli kara. Jokaisella on 1 yritys ja 1 pulla. Viimeisessä tempussa 2 yritystä. Jos sulla on pulla, niin se on vielä 3. yritys. Miten mä voitin? Mä aloitan. Mä Mä aloitan tohon kaareen ja mä vedän kikibriin ylätä. Moi! Mun teppu on tää Death Grab Breakis tähän. Moi kaikki. Mä teen whip-kikin. Mun temppu on inward bar tähän päälle. No niin, mun temppu on umbrella hiili tähän päälle. Tuo oli maailman sketsi ja umbrella hiili, mut ei haittaa kun sun. Siis Miska käytti sen pullan. Se on siinä. Mä voisin vetää tohon kaareen vaikka jotain mitä näin saa, mä mietin. Vedän tuplahiilin kaareen. Tuplahiili. Yes, Vitun yes. autisti. Okei. Mä keksin mun temppu ja mä teen fiittilisin tähän resiin. Mä teen barstin. Mun temppu on tuplahiilbaa tän päälle. Okei, nyt lähdetään tekemään. Ja toivotaan, että ländetään tää, koska jos mä en ländä, niin tää peli on varmaan hävinnyt. Yes! Yes! Joo. Se toi. No nyt kun mä oon vähän paskempi kuin noi, niin mun pitää alkaa tekee tällaisia. Mä teen vit, unless hiili. En mä saa noille kirjaimen. Mun temppu on bar whip-kiki. Joo, mun peli tässä loppuu, kun mä en ihan ländännyt mun temppuja. Nyt on kebu tippu. Ja nyt on mun temppu. Mun pitää vielä miettiä hetki mitä mä teen. Koska kohta on loppu. Sinun temppusi on. Mä mietin tosi tarkalleen, koska jos nyt... Okei, mä vedän se inward barsi. Train City on. Nyt on sellainen homma. Mä otan kirjaimen tosta. Mä teen unless heel kicklesi. Tähän. Martin on Hyvin läsnä. pelattu. Joo, eli peli tapahtui nyt silleen. Oi Mä vittu. voitin tän. Ja hän ei.